No niin, nyt on tämän päivän treenit tehty. Äsken syötiin pizzaa ja nyt katsotaan Friendei. Ja nyt Vellu lähtee kotiin nukkumaan ja mä menen nukkumaan, että me jaksetaan huomenna taas treenaa. Sano jotain kivaa. Sano jotain kivaa. No, väskä. Siis vitu jees. Oho, kirosana. Hups. Anteeksi, hups. Kivaa on. Ja sanoa, että kun se muutama viikko et tehnyt mitään muuta kuin reenannut, laulanut ja ressannut erinäisistä asioista elämässä. Niin tää on hyvä lukki, että kukaan enää tunnistakaan mua, kun mä oon ruma parta ja lasit. Ja avataanko vielä letti? Se oli aika järkyttävää. Se oli ihana. Just hyvä. Niin mut katsotaan nyt, että miten tää menee. Hyvä se tuntui tänään. Ja onneksi mulla on maailman paras pari, kenen kanssa laulaa. Ei mulla muuta. Nyt friendit jää mun osalta ja mä lähden kotiin nukkumaan. Taas huomenna jatkuu. Kyllä ne jää munkin osalta, koska mun on pakko mennä nukkuu, koska väsyttää. Mut hyvä fiilis jäi. Tosi hyvä fiilis. Omat biisit rupeaa olemaan aika hyvin mallillaan ja hyvässä kondiksessa ja esiintyminenkin rupeaa olemaan aika jees. Tulee hyvät showt. Ainakin 2 hyvää showta, koska ainakin 2 biisiä pääsee laulamaan siellä. Ja 3. ja 4. jos tuomareita miellyttää omat vedot. Tietenkin ihan tappiin saakka tähdätään, että ei sinne mitään leikkimään lähetä, vaikka hauskaa mennäänkin pitämään. Mutta joo, nyt ruvetaan sitten duettoja kahtelemaan sitten vähän enemmän. Nimenomaan. Niistä tulee hyvät. Heitä kun me oikeasti valitaan ne. Nimenomaan. Vaihtoehtoja on, mutta aivan hyvä. Mut nyt tämän päivän osalta over and out. Aivan täysin over and out. Nyt on loppu. Hyvää yötä.